Taivassalo sijaittii Varsinais-Suomessa, Turun saaristos, toispuoli jokki, puoli tunti Turusta länteen. Meiltä löytyy saaristo, mert ja mannert, viljapelloi, historiaa, vehmaasta ja puhdasta Taivassalon luonnonillassa. Kalastus on aina ollut osa Taivassaloa. Ainutkertainen saaristo tarjoaa elämyksiä niin aurinko- kuin aktiviteetti lomailijallekin. Kesäsi väkiluku moninkertaistuu mökkiläisten saapuessa vapaa-ajan-asunnoillesi. Taivassalon silakrysäys on perinteinen vuosittainen maakunnan suurin maaseututapahtuma, missä silakka ja kalaherkku maistuu. Kunnassa on hyvä peruspalvelu tontei luonnon keskellä merellisessä ympäristössä. Taivassalo on lapsiystävällinen ja hyvien palvelujen kunta, missä on monipuolista ja aktiivista yhdistystoimintaa. Pyhäristin kirkko on palvellut taivassalolaisia jo 1200-luvulta lähtien. Kirkon komia maalauksessa säväyttävä jokaista kävijä. Värikkäässä historia on vaikuttanut muun muassa piirtusalakuljetus, kuninkaallisen, merisora, aateli ja pahelliset papi. Saaristo renkastie kulkee Taivassalon kautta ja yhteysaluksella pääsee Naantalin Tersaloon. Tervetuloa aurinkoissa saaristopitäjän Taivassalo. www.taivassalo.fi